Tuossa se on nyt. No niin, Juli. No niin, me avaamaan ovi. Hyvää iltaa! Hyvää iltaa! Pihkä, te olette kasvanut niin älyttömästi viime vuodesta, kun mitä kävin täällä. Oletko sitä ollut kilttejä? Joo. Tänne tuli. Huhuhuhu. Joo. Onko ollut pitkä aika odottaa joulua? Joo. Onko kiukuttanut? Ei. No se on hyvä, ettei ole kiukuttanut. Onko äitiä kiukuttanut tai isi? Ei. No hyvä, et niitäkään ei ole kiukuttanut. Ja sitten tehdään kato sellainen, että kukki antaa lahjan, Tonttu lukee sen ja Julia auttaa sitten. No niin, kenelle? Katsotaas. Siellä Julialle lahja. No mä arsin sen koiran pehmeä. Ei, on liian pehmeä koiran pehmeä. Hyvää! Me tullaan varmaan ensi vuonna uudestaan, kun täällä on näin kilttiä lapsia. Hei, oikein hyvää joulunjatkoa teille! Me lähdetään jatkamaan matkaa tosta. Hyvää matkaa! Voi kiitoksia! On kiva! Kyllä, että edellisesti kyllä. Tuosta, kuulta viisikin kuuntelijat.